Josko aloittelemme, kello on 4:30. Tervetuloa tähän työelämäiltaan. Mä olen Saarikosken Sirkka, lehtori tuolta Tampereen seudun ammattiopistosta, työsuojeluvaltuutettu ja luottamusmies, ammatillisten opettajien varapuheenjohtaja, OAJ-hallituksen jäsen, OAJ-kokon puheenjohtaja, eli koulutuspoliittisen toimikunnan puheenjohtaja. Ja OAJ Pirkanmaan alueyhdistys ja Akava Pirkanmaa halusi järjestää tämmöisen ammatillista koulutusta koskevan illan. Eli meitä on ammatillisia opettajia, työelämän edustajia, koulutuksen järjestäjiä oikein mukavasti tänne ilmoittautunut 40 niin kuin tähän tilaamaan. Ja tässä illassa sillä tavalla etenemme, että OAJ Pirkanmaan alueyhdistyksen puheenjohtaja Kai Raiskio esittelee vähän alueyhdistystä. Niin yhdessä alueasiamies Liisa Purikan kanssa, ja sen jälkeen meillä on alusta, jota mä sitten esittelen, ja sen jälkeen me voidaan keskustella tärkeistä asioista. Tervetuloa. Ole hyvä. Kiitoksia. Ja tervetuloa OAJ Pirkanmaan puolesta, ja tosiaan tässä alkuun ihan muutaman minuutin vielä teidän aikaan, eli kerron vähän tämän OAJ Pirkanmaa, eli aina kun järjestetään tilaisuuksia, niin teemme itsemme tykö, ja haluamme, että meidän tunnettavuus kasvaa tässä aina pikkuhiljaa, koska on meidän tämmöinen uusi yhdistys tällä kentällä. Käytän teille ihan yhden dian, mistä löytyy perusasiat. Tosiaan koko Pirkanmaan maakunnan alueella toimiva OAJ:läiset opettajat yhdistävä tekijä. Eli meillä on jäseniä lastenopettajista aina yliopiston lehtoreihin asti. Eli kaikki opettajat Pirkanmaalta kuuluu OAJ Pirkanmaan alaisuuteen. Ja tosiaan tällä hetkellä niin ihan tuo tarkka luku, niin tuommoinen 8297 henkeä, eli se, että kun OAJ Pirkanmaa lausuu jotain, niin meillä on myös tämä painoarvo, koska meillä on näin suuri tämä jäsenmäärä selkä rankana siellä, ja sen takia, niin kun OAJ:läiset tämmöisiä alueellisia asioita lähtee viemään esimerkiksi mediaan, niin OAJ Pirkanmaan kautta viedään, jolloin voidaan sanoa, että meillä on tämmöinen porukka jyrähtämässä kunkin asian puolesta, ja se, että missä tapauksessa me emme lähde ketään vastaan hyökkäämään, vaan viemme sellaisia asioita, jotka me näemme on jäsenistölle tärkeitä, ja totta kai myös sitten useasti niille lapsille, nuorille ja totta kai myös aikuisopiskelijoille, ketä me milloinkin kosketamme näillä aiheilla. Ja sen takia tämä OAJ Pirkanmaa lyhenne saattaa aina välillä tuolta median kautta nousta esiin, ja viimeksi nyt viime kuussa niin olimme liikkeellä, aamulehdessä oli mielipidekirjoitus varhaiskasvatuksen puolelta, ja sitten tuossa 2 viikkoa sitten niin oltiin liikkeellä aloituspaikoista, ja niistä lähdettiin kaikille Pirkanmaan medioille tietoa, että minkälainen tilanne Pirkanmaa tällä hetkellä on ja mikä tulevaisuus tulee olemaan, ja kertomme huoltamme siitä, että täällä todellakin ammattilaisen puolella tarvitaan huomattavasti lisää aloituspaikkoja, että ei missään tapauksessa lähdetä leikkaamaan niitä. Tosiaan toiminta on ensimmäinen 8.2010, eli ollaan muutama vuosi toimittu, ja oltu paljon mukana, ollaan järjestetty valtavasti tilaisuuksia. Noin 20-30 tilaisuutta vuodessa järjestetään, ja totta kai nyt kun toiminta on tässä lähtenyt liikkeelle, niin enemmän ja enemmän näitä tehdään. Ja tämmöisiä täsmäiskuja on, eli on tietyn aihealueen käsittelyä, tai sitten on tietty opettajaryhmä, joka asiaa lähdetään viemään, tai on kaikki opettajia yhdistäviä tekijöitä. Ja näitä tilaisuuksia niin on hyvin erikokoisia, eli pienimmillään 10 hengellä järjestetään yliopistolla tällainen koulutustilaisuus, ja suurimmillaan on tällä hetkellä 228 henkeä oli eläkekoulutuksessa yleissivistäviä opettajia, eli peruskoulu lukion opettajia, eli hyvin, hyvin eri kokoisia tilaisuuksia on, ja ensi syksynä tulee sellainen isompi voimannäyttö, kun OAJ täyttää 40 vuotta, ja mielestäni tämmöinen alueellinen tapahtuma, ja meillä on toiveikkaana tuo naapuritalo tuosta varattu, minne 1028 henkeä mahtuu, ja toiveikkaana odottaa tietenkin, että tulee valtava ryntäys, mutta tosiaan, kuten näet, jäsenmäärä on 8000, niin ihan kaikkia me ei saada mahtumaan sinne, että jäähalli olisi pitänyt ottaa sitten siinä tapauksessa, mutta toiveikkaana luulen, että ihan kaikki haluaa lähteä juhlimaan 40 vuotta, mutta toivottavasti paljon tulee väkeä, myös sinne kutsutaan sitten näitä meidän yhteistyötahoja, eli hyvin paljon tehdään yhteistä kansanedustajien kanssa, maakuntahallitusta, sitten eri kouluasteiden johtoväkeä ja koulutamme johtajia, ja vähän aiheesta riippuen, niin yhteistyössä ollaan liikkeellä sitten. Tässä oli lyhykäisyssään alueyhdistys. Tosiaan haluan kertoa vielä, että tässä tosiaan Liisa Purikka on meidän alueasiamies, joka on tällainen puheenjohtajan aisapari, ja jos Liisa haluaa lyhyesti kertoa, mitä alueasiamies tekee.
Joo, eli iltaa vaan munkin puolesta tai iltapäivää munkin puolesta kaikille. Olen tosiaan alueasiamies tässä OAJ Pirkanmaan alueyhdistyksessä nyt toista vuotta. Ja tällä hetkellä on tosin tuolla projektitehtävissä tai projektiluontoisissa tehtävissä tuolla OAJin toimistolla Helsingissä, mutta pari kuukauden taas päästä taas on täällä Pirkanmaan asiamiehenä tai sitä hommaa kyllä nekin teen, mutta sitten teen sitä toista hommaa, eli on Nokian kaupungin Jukon pääluottamusmies myöskin. Ja asiamiehen tehtäviin kuuluu olla tosiaan niin kuin puheenjohtajan työpari ja olla OAJin edustaja täällä alueella, täällä Pirkanmaalla. Ja tehtävä on aika moninainen. Siinä on aikaa käytössä noin yksi päivä viikossa ja aika paljon istun meidän alueyhdistyksen jaoksien kokouksissa ja sitten on erilaisissa tilaisuuksissa koulutuksessa mukana ja järjestän niitä ja suunnittelen ja niin päin pois. Eli semmoinen OAJin alueellinen toimija, jos sitä en lyhyesti sanoisi. Ja sitten vielä tosiaan mainita sen, että käykää ihmeessä tutustumassa meidän nettisivuihin www.oajpirkanmaa.net, mikä löytyy sitä kynästä kaiverrettuna vielä, jos ette muista ulkoa, niin ottakaa kynä mukaan ja katsokaa se. Ja sieltä löytyy linkit sitten meidän tuonne YouTuben puolelle, sieltä löytyy videot ja tämäkin tilaisuus, niin tosiaan nämä alustukset tässä kuvataan, niin voitte käydä sitten vielä siellä katsomassa, että jos ette muista kaikkia asioita laittaa ylös, niin voitte katsoa sitä sieltä ja sitten tulee tuosta yleistä kuvausta, mutta sitten saatte ihan vapaasti kysellä ja keskustella asioista, eli meidän kuvaustiimimme siirtyy sitten muualle tästä näin, kun lähtee tämä varsinainen keskusteluryöppy käyntiin, niin saa ihan vapaasti esittää kysymyksiä ja mielipiteitä sitten pelkäämättä, että joutuu niistä vastuuseen sitten, kun ne kaikille jäsenille näkyvät tuolla. Ja tosiaan vielä, jos joku tuolla Facebook-maailmassa pyörii, niin tosiaan sieltä OAJ:n Pirkanmaan alueyhdistys löytyy kanssa ja sinne kaveriksi, niin silloin saa tietoa, että mitä Pirkanmaalla tapahtuu OAJ-rintamalla. Mutta kiitoksia ja Sirkka, ole hyvä, ota tila haltuun. Joo, toivottavasti tämä on avaus todella intiimille ja intensiiviselle ja tosi tärkeälle yhteistyölle jatkossakin, ettei jää vaan tähän iltaan, että jatkamme tätä ammatillisten opettajien, koulutuksen järjestäjien ja työelämän, yrityselämän kanssa yhteistyötä. Mitenkä ennen kaikkea, kun me tänä iltana pureudutaan sitten ammatillisen toisen asteen koulutuksen tilanteeseen. Tiedätte, että taloustilanne on huono, leikkauksia tehdään ja on tehty, lähiopetusta vähennetty. Ja nyt tiedätte näitä koulutuspaikkaleikkauksia, mitä on ympäri Suomea, ennen kaikkea Pohjois- ja Itä-Suomessa. Pirkanmaa ilmeisemmin on saamassa ne 320 paikkaa, mutta miten ne sitten järjestäytyy, se tiedämme sitten varmaan toukokuun tuntumassa. Ja on tosi tärkeää olla yhteistyössä työelämän ja yrityselämän kanssa, että ne kohdentuu nämä paikat sitten oikeille aloille, missä sitä työtä on. Ja mä haluan esittää ensinnäkin, ennen kuin päästän herra esiin, kun minä olen Tampereelta ja Tampereen seudun ammattiopistosta, niin minä tietenkin käytin tuttavuuksiani tässä ensimmäisessä iltatilassa hyväkseni niin, että kysyin Per Haatajaa kauppakamarista. Me olemme olleet nyt esimerkiksi tuossa seutuohjausryhmässä yhdessä ja työvoimapoliittisessa yhteistyöryhmässä sitä ennen. Ja sitten Teppo Tapani, Tampereen aikuiskoulutuksen rehtori, aikaisemmin Tampereen ammattiopiston ammatillisen koulutuksen johtaja ja nykyinen Tampereen seudun ammattiopiston ammatillisen koulutuksen johtaja Ari Lokki. Tervetuloa kaikki. Ja kuten ohjelmasta luitte, oli poika Parviaisen piti tulla, ei apulaispormestari, mutta hän on sairastunut akuutisti. Ihan tunti sitten tuli sihteerille soitto. Näitä ehkä olisimme saaneet akuuttia tietoa, ajankohtaista tietoa, muun muassa nuorisotakuun toteutumisesta tällä hetkellä. On kyllä vasta 2 kuukautta mennyt, ettei ehkä kauheasti ole edennyt. Mutta pitemmittä puheitta, ensimmäisenä sitten Per Haate. No, oikein hyvää iltapäivää. Ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Aina lähdetään mielellään kertomaan yritysten näkökulmasta, kun vaan pyydetään. Ja toivon, että tämäkin tilaisuus saa jatkoa. Eli nämä yhteiset tilaisuudet vie kuitenkin tätä kehittämistä eteenpäin pitkään. Mua on pyydetty tosiaan tänne tänään puhun
yritysnäkökulmasta. Ja mä en usko nyt, että Arin ja Teponkaan näkökulmat ihan kauheasti siitä tulee poikkeamaan, mutta te täydennätte sitten, jos mulla jää jotain sanomatta. Kolme teemaa oikeastaan, joita käsittelen tässä alustuksessa, on lähinnä nyt se, että miten tuo työelämä on muutoksessa, miten työn tekeminen on muutoksessa. Sitten näkökulma, että minkälaisia töitä tehdään tulevaisuudessa ja sitten pyrin pääsemään siihen osaamiseen, eli mitä ne osaamistarpeet ovat, mitkä yritykset on tulevaisuuteen hahmottaneet. Ja tässä taustalla on nyt muutamia semmoisia selvityksiä, mitä niin kuin elinkeinoelämän ja yritysten parissa on tehty viime vuosien aikana. Ja yksi semmoinen keskeinen on EK:n toteuttama oivallushanke. Ja muutamia kalvoja tuun myös siitä selvityksestä esittämään. Mut lähdetään liikkeelle. Ensinnäkin ihan tämmöinen niin kuin työn tekemisen muutos, mikä tässä viime vuosina on tapahtumassa ja tapahtuu edelleenkin. Niin kyllä me ollaan siirtymässä tämmöistä niin kuin byrokraattisesta tekemisen mallista siitä, millä niin kuin Suomi rakennettiin. Me ollaan siirtymässä hyvinkin niin kuin erilaiseen maailmaan. Eli tavallaan asiat, joita on tehty niin kuin linjalla, tiukassa ohjauksessa, työn ohjauksessa, on pikkuhiljaa muuttumassa siihen suuntaan, että entistä pienempiä tuotantoeriä esimerkiksi teollisuudessa tehdään, niitä tehdään hyvin tiimimäisesti. Myös se vastuu tavallaan siitä työn ohjaamisesta tai sen työn organisoinnista niin siirtyy alemmille tasoille. Organisaatiot on hyvinkin niin kuin lean. Siellä ei ole enää niin kuin kolmea porrasta, josta käskytettäisiin, vaan että asiat siirtyy sinne tekijätasolle. On sitten kyse ihan niin kuin, jos puhutaan toisen asteen ammattilaisista tai sitten korkeakoulupuolen tekijöistä. Tämä niin kuin lähtökohdaksi tälle työn tekeminen on niin kuin selkeästi muutoksessa. No sitten yksi semmoinen kalvo, mitä mielellään näytän. Tässä on liikkuvien koneiden klusteria kuvattu Pirkanmaalla. Eli nämä yritykset on olleet täällä jossain muodossa kehittyneet tällä alueella jo 150 vuotta. Haluan näyttää tämän sen takia, että meillä on tällä hetkellä kuitenkin semmoinen niin kuin jollain tapaa yleinen ajatus on, että tämä olisi häviämässä jonnekin. Se ei ole häviämässä minnekään, se muuttaa valtavasti muotoonsa, tulee olemaan edelleen niin kuin valtavan suuri työllistäjä tulevaisuudessa. Jos ei se sitä ole tulevaisuudessa, niin sitten me ollaan kovasti ongelmissa. Tai jos me ajatellaan sitten 30-50 vuoden päähän, niin sitten me voidaan katsoa erilaista kuvaa tässä. Mutta mitään tällaista, että nämä häipyy ja sitten me keksittäisiin jotain uusia aloja ja pystyttäisiin sillä tämä homma hoitamaan, niin ei ole tapahtumassa. Mä harmittaa vähän niin tavallaan median tapa. Median tapa on se, että aika mustavalkoisesti tehdään uutista ja silloin ne käsitykset usein, erityisesti siellä nuorten parissa ja heidän vanhempien parissa, niin ne saattaa vääristyä. Se koulutuksen ohjautuvuus ja valinnat, ne vääristyy myös. Me nähdään nyt esimerkiksi tällä konemetallialalla se, että viime aikojen niin kuin uutisoinnit, viime aikojen myös suhdannetilanne, niin saattaa nyt negatiivisesti kyllä siihen laariin. Vielä yksi kalvo, joka kuvaa tätä koko teknologiateollisuuden osuutta Pirkanmaalla. Tämä on nyt sitten suurin toimiala. Meillä on muitakin tärkeitä teollisuuden ja elinkeinoelämän aloja, mutta tällä haluan kuvata vaan tätä koko luokkaa. Että se liike vaihtaa kuitenkin 7 miljardia, työllistää 34 000 täällä, välillisesti noin 86 000. Eli pitkälle yli neljänneksen koko työvoimasta. Tämä on niin kuin todella iso ja siihen edelleenkin yritykset uskoo, että täällä pystyy tulevaisuudessa niin tuotteita tuottamaan. Eli oikeastaan se, mitä äsken sanoin, niin meillä on tämmöinen ajatus ollut, että me ollaan teollisuusyhteiskunnasta siirtymässä tietoyhteiskuntaan tämmöiseen jälkiteolliseen. Mä kuvaisin sitä ennemminkin niin, että me ollaan teolliseen tietoyhteiskuntaan siirtymässä. Se on täällä toimivien yritysten tahto tällä hetkellä. Tämä on ollut erittäin hyvä kilpailukykyinen toimintaympäristö ja koulutus on tukenut sitä
läpi aikojen hyvin ja pystynyt niin kuin mukautumaan työelämän tarpeisiin. Toki se on jatkuvaa kehittämistä ja mä toivon, että liian negatiivisesti meidänkään suunnasta ei niin kuin räpätettäisi asiasta, että täytyy tehdä näin ja näin ja näin, vaan me yhteistyössä pystytään sitä koulutusta sisällöllisesti kehittämään ja kohdentamaan oikein, että se palvelisi mahdollisimman hyvin sitten niitä yritysten ja työelämän tarpeita. Semmoinen trendi on selkeästi liikkeellä, että niin kun tuotteiden elinkaaret on lyhenemässä, eli enää ei tuota sitä samaa murikkaa tai samaa tuotetta vuodesta, vuosikymmenestä toiseen, vaan ne saattaa olla hyvinkin lyhkäisiä. Sitä tehdään vuosi kaksi täällä, sen jälkeen sitä tehdään muissa tehtaissa, esimerkiksi lähellä markkinoita muualla maailmalla. Sama koskee ihan koko tuotantolinjoja, että se on keksitty täällä, se on kehitetty täällä, se työllistää täällä tietyn aikaa, jonka jälkeen taas sitten siirrytään lähemmäs markkinoita ja ehkä tänne jää sitten sellainen tuotanto, joka palvelee lähimarkkinaa. No, palvelut lisääntyy teollisuuden osalta, sen me tiedetään erityisesti ICT:n osalta, sen merkitys on valtavan suuri. Esimerkiksi siinä edellä kuvaamassani näyttämässäni klusterissa. Toivon mukaan myös palvelut muutenkin lisääntyy. Että meillä on paljon palveluita, mutta ne on hyvin teollisuussidonnaisia palveluita. Mut meillä on vähän oikeastaan sellaisia palveluita, mitä me pystytään myymään niin kuin ulospäin maailmalle. Sitten on tämä lähipalveluverkko, jota myös pitää olla. Mut monet maat menestyy sillä, että heillä on myös palveluissa niin sanotusti ulkomaan vientiä. No, kysymys sitten siihen, että osataanko työskennellä uudella tavalla ja tukeeko nykyinen koulutusjärjestelmä tätä muutosta, niin siihen niin kuin pitäisi saada vastauksia. Varmasti kaikki tekee nyt parhaansa, että se olisi sitä, mutta onko muutos liian nopea suhteessa siihen, että mitä sitten koulutuksen puolella pystytään tekemään. Se on mun mielestä hyvä kysymys. No, kolme tyyppisiä työtehtäviä voisi tämän perusteella havainnoida. Edelleenkin, vaikka sanoin, että ollaan siinä työn tekemisen kulttuurissa menossa uudenlaiseen tekemiseen, niin kyllähän meillä on paljon sellaisia asioita, missä liukuhihna määrittää sen tai asiakasprosessi määrittää sen. On hyvin ohjattua, aikaan sidottua työn tekemistä. Mut sitten paljon tulee tämän tyyppisiä, missä se tavoite on määritelty, mutta se työn tekemisen, miten se organisoidaan, niin se tippuu sinne alemmalle tasolle. Ne on jo nyt lisääntynyt, se näkyy meidän suurissa konepajoissa. Ja sitten ehkä tämä viimeisin liittyy innovaatiotoimintaan ja siihen, että entistä enemmän ja nopeammassa tahdissa tulee uusia tuotteita ja palveluita. Niin silloin ne tiimit, jotka niitä tuottaa, niitä palveluita, niin samalla innovoi niitä. Ja silloin on aika vaikea laittaa jotain johonkin prosessiin tätä porukkaa. Tämä koskee tällä hetkellä esimerkiksi ICT-alan työntekijöitä. Että heillä on tavoitteita, mutta välttämättä ei ole oikeastaan määritelty sen enempää. Että he saa ihan täysin yksinään määrittää sen, että mitä sieltä sitten loppujen lopuksi tulee. Mutta on edelleen marginaalista. Varmasti tuo ylimmäinen on se päätyön tekemisen malli tällä hetkellä ja varmasti lähitulevaisuudessa. No, mitä osaamista yritykset sitten tarvii? Mä oon tulossa tähän osaamispuoleen. Ja tässä tulee niin kuin seuraavia kalvoja silmällä pitäen se ainut niin kuin oletus, mitä en käsittele laisinkaan. Että edelleen se vahva perusosaaminen, substanssiosaaminen, jonkun asian vahva osaaminen on se lähtökohta. Ammatillinen vahva osaaminen. Toinen näkökulma sitten siihen sen ammatillisen osaamisen niin kuin räätälöimiseen alueellisesti on se, että ei ole olemassa niin kuin yhtä ammatillisen osaamisen putkia, vaan meillä on oppilaitoksia ympäri Pirkanmaata, meillä on erilaisia yrityksiä ympäri Pirkanmaata. Niiden tutkintojen sopeuttaminen, kuitenkin se ammatillinen koulutus on kuitenkin lähikoulutusta, tapahtuu hyvin lähellä yrityksiä, rekrytoidutaan hyvin lähelle tavallaan sille alueelle, niin sen
iteroiminen siihen suuntaan, että se palvelee mahdollisimman hyvin sitä konepajaa siellä Sastamalassa. Se on vähän erilaista kuin konepaja täällä Tampereella. Ja siinä on niin kuin kehittämisen paikkaa koulutuksessa sisällöllisesti. Lähellä yrityksiä, alueellisia painotuksia lisää ja sitten modulaarisuutta myös lisää. Tässä on nyt siitä EK:n oivalluksesta yksi dia. Mitäs se muuten näkyy? Ei häiritse. Katsotaan valoja pois. Ei häiritse, mutta... Takapenkistä ei ainakaan näe, mutta takapenkkiin piti mennä, maksa mitä maksoi. Paitsi häiritse, se sitten saa. Tämä näkyy mun putkella paljon paremmin, mutta tämä on siitä EK:n harjoituksesta, jossa niin kuin yritykset oli vahvasti mukana kertomassa sitä, että mitkä on ne taidot, ominaisuudet, mitkä tulevaisuuden työntekijässä he näkisi tärkeimpänä. Siellä on suurimpana, tässä, tämän voi ehkä nähdä, niin lukee vuorovaikutus. Ja yleensäkin sellaiset ominaisuudet tekijässä, jotka liittyy yhdessä tekemiseen, vuorovaikutukseen ja toisaalta myös asenteisiin, niin on niitä asioita, jotka korostuu. Ja vaihdetaan toinen kalvo, niin jos nähtäisiin enemmän. Sen voisi oikeastaan rutistaa tähän otsikkoon, eli yrittäjämäistä asennetta ja siihen oikeita ominaisuuksia niin tulevaisuuden työmarkkinoille. Uskallusta yrittää kokeilla, testata asioita. Mahdollisuutta osallistua, ehdottaa, keksiä. Mahdollisuutta tutkia, etsiä yhteyksiä eri asioiden välillä. Ja sitten erityisesti niin kuin oppilaitoksissa ja yrityksissä luoda se ilmapiiri, jossa korostuu tekemisen ilo. Ja tämä on eri, jos me perataan siihen Weberiläiseen kulttuuriin ja sitten tavallaan siihen, että miten valutetaan sitä vastuuta nyt niin kuin alemmalle tasolle. Mun mielestä tässä on niin kuin aikamoinen hyvä analogia näiden asioiden välillä. Puhutaan pehmeistä taidoista, kovista taidoista. Miten syntyy se uskallus toimia niin kuin tuolla edellisellä dialla näytöön? Ja miten tämä nykyinen suomalainen koulutusjärjestelmä tukee näiden taitojen kehittymistä. Edelleenkin tieto on se, me ollaan hyvin tietopainotteisia siinä mitä niin kuin, mikä se koulutuksen sisältö on. Toisella asteella on onneksi kehitetty näytöt ja tehdään paljon harjoittelua yrityksissä. Siinä mennään ihan täysin oikeaan suuntaan. Se on oikeastaan ainut mahdollisuus, että ne oppimisympäristöt on myös entistä enemmän siellä tekemisen puolella. Jos näitä vaakakuppiin laittaisi, niin pelkästä tiedosta se ei tietenkään synny. Ne taidot on keskeisiä. No nämä näkyy paremmin. Eli tätä voisi oikeastaan kuvata tämmöisellä vaalla, missä ääripäissä on niin kaksi eri asiaa ja se tasapaino täytyy löytää tuolta noissa muuttumissa. Eli ei niinkään kysytä, että mitä opetetaan, vaan miten. Ja varmaan osaatte asemoida niin kuin tämänhetkistä omaa opettajuuskäsitystänne ja tämänhetkistä niin kuin rakennetta tähän vaalle. Se painopiste kuitenkin on enemmän siellä, että tehdään vapaammin, tehdään eri lailla, kuitenkin siten, että ne tarvittavat tiedot on vahvat silloin, kun se oppilaitoksesta tulee. No EK:ssa nostettiin tämmöinen, tai sen oivalluksen osalta, tämmöinen pystyvyysuskomuskäsitys. Eli se korostuu erityisesti sellaisissa töissä, joissa joudutaan itse organisoimaan se tekeminen. Ja erityisesti se liittyy tuohon asenteeseen. Ja jos yritysjohtajilta kysytään, että mikä on se tärkein kriteeri rekrytoida, niin oikeastaan mitään muuta he ei osaa siihen sanoo, kun että se asenne ratkaisee. Että kaiken muun voi kouluttaa, opettaa, jos asenne on kohdalla. Eli yritysten tarvitsema osaaminen muodostuu
tiedoista, taidoista. Siellä on pari tuollaista erityistä, jotka liittyy nyt niin kuin kansainvälistymiseen. Nostettu oli kielten osaaminen, kulttuurien tuntemus. Arvot, asenteet, siellä suvaitsevaisuus, toisaalta pystyväisyys, uskomus. Ja verkostoissa kansallinen verkottuminen. Kansainvälinen verkottuminen. Mielestäni on hyvä, tämäkin on yritysjohtajilta noussut tämä tokaisu, että se mikä koulussa on, on kielletty, on työelämässä vaadittu. Tämä ei nyt tarkoita sitä, että säännöt olisi vain rikkomista varten, vaan että mutta tarkoittaa lähinnä niin kuin sitä niin kuin, tavallaan haastamista, joustavasti tekemistä, ehkä niin kuin jollain tapaa raja-aitojen ylittämisestä, mutta kuitenkin niin kuin vahvasta asenteesta tehdä ja pyrkiä tuloksiin. Ja samoin myös tämä, että koettaa tentti, joka tehdään niin kuin yksin ilman vuorovaikutusta. Toki sillä sitä tiedollista osaamista voidaan mitata, mutta määrittääkö se tällä hetkellä kuitenkin liikaa meidän osaamista? Ehkä tämä on enemmän peruskoulupuolen asia kuin ammatillisen puolen asia vielä, jos sitä niin kuin vähän kohdentaa tarkemmin. Suomalainen koulutusjärjestelmä tuottaa edelleenkin vahvoja yksilö, jos tätä niin kuin karkeistaa, vahvoja niin kuin yksilötason suorittajia. Ja meidän tavoite olisi kuitenkin ehkä tämmöinen T-hatun kasvattaminen. Eli olisi se oma vahva substanssi, ammattiosaaminen, mutta sen ympäriltä pitäisi ymmärtää riittävän paljon siitä, että mitä kaveri tekee, mitä se asiakas tarvitsee, mikä tämä kokonaisuus on. Siinä on mun mielestä se ykköshaaste koulutuspuolelle. Tähän tarvii tietenkin puitteet. Ja jos me nyt ei mennä sinne kotiin eikä muuhun yhteiskuntaan, vaan pysytään koulun seinien sisällä, niin se opettaja silloin niin se primusmoottori tässä koko kuviossa on. Ja sieltä se niin kuin pääsääntöisesti kiinni on, mutta sehän edellyttää sitä, että koulut, rehtorit mahdollistaa nämä asiat. Ja tällä hetkellä tuntuu siltä, että päättäjien osalta ja resurssoinnin osalta meillä on se suurin ongelma. Että ehkä me ollaan vähän piilattu liian kireelle kuvioon. Ne opettajan toimintamahdollisuudetkin alkaa olemaan mennyt. Tämä on sellainen kysymys, mitä pitää mun mielestä erityisesti pohtia. Ollaan me resursseissa nyt oikealla tasolla vai ollaanko jo liian tiukalla? Tai sitten, että miten ne resurssit pitäisi kohdentaa, on toinen kysymys. Kohdentuuko ne nyt väärin? No, koulutuksen mitoituksesta sen verran. Kuitenkin on sitä mieltä, että tuo vanha KESU KT 2016, niin se on keskeinen väline tässä koulutuspaikkojen määrittämisessä. Se toimii hyvin se prosessi, mutta se toimii myös niin, että jokainen maakuntahan lähettää tuonne Helsingin määrin sitten semmoiset omat laskelmat, jotka yhteenlaskien sitten niin kuin ylittää moninkertaisesti sen ikäluokan, joka niillä resursseilla pitäisi kouluttaa. Siellä osataan kyllä vetää sitä juustohöylällä äkkiä pois kaikilta useampi 10%. Keskeistä on se, että miten me Pirkanmaalla keskustellaan tästä niin kuin yhteisesti. Mikä on se näkemys, että mitä yritykset tarvii, mikä on oppilaitosten näkemys ja päättäjien näkemys, miten kohdennetaan se resurssi. Kuitenkin, jos on noin 2 aloituspaikkaa per koulunsa päättävä, niin kyllä sitä resurssia ihan tarpeeksi on. Jokaisen pitää pikkasen joustaa tässä kuviossa. Se meidän lääke tähän on tietysti se, että tiiviimmin alueellisesti tuohon voisi laittaa työelämän kanssa. Toki työelämä on muuallakin kuin yrityksessä. Eli sitten ne kovat päätöksetkin on tehtävä. Mutta ainut tapa kouluttaa ja turvata työvoimaa ei ole se, että se olisi tuolla nuorten koulutus. Meillä on valtava määrä muita erilaisia koulutusmuotoja. Aikuiskoulutus, jos ajattelee työvoimapoliittista aikuiskoulutusta,
oppisopimuskoulusta. Resursseja on vaikka kuinka paljon. Mun mielestä niin kuin näiden asioiden miettiminen, erityisesti siellä, niillä alueilla, missä voisi nähdä, että tulevaisuudessa välttämättä sitä oppilaitosta ei ole. Miten kehittää niitä malleja, turvata sille alueelle työelämälle osaajia. Tämä on meidän vaikuttamissuunnitelmasta. Tämä on viimeinen kalvo. Mä pistän tämän tähän asioita, joista me kauppakamarina ollaan huolissaan ja mistä yritykset on viestinyt. Ja mitä me tullaan tämän vuoden aikana pitämään esillä. Osa niistä on vähän konkreettisempia, osa on niin kuin tommosia linjaustyyppisiä palveluita. Siellä on, voi esimerkiksi Fredo voi ottaa kantaa Arin puolesta muutamaan ja varmaan Tepolla on jotain sanomista näihin, mitä näitä pitäisi sitten viedä eteenpäin. Mutta meillä on tapahtunut iso muutos tässä, on syntynyt niin iso konserni, että se ei voi lähteä käyntiin ilman, että yhdessä sitä säädetään ja pyritään niin kuin joustavasti saamaan se organisoituminen käyntiin. Jokainen joutuu varmaan niin kuin jostain luopumaan, jos jotain saakin siinä. Mahdollisuudet on hyvät ja mahdollisuudet sillä rakenteella pärjätä niin kuin kansallisesti esimerkiksi koulutuspaikkajaossa niin on kuitenkin paremmat kuin erillisinä oppilaitoksina. Puheenjohtaja, mä päätän tähän ja jättää herralle sitten mahdollisuus. Kiitoksia. Nimi on tosiaan Teppo Tapani ja tuun tuosta takista, minkä tuossa Sirkka jo tuossa esittelyssä toi julki. Mietin tuossa teidän 8000 opettajaa, niitä oli vähän ylikin, niin jos ajattelee sitä niin kuin ammatillisen opetuksen näkökulmasta ja aikuiskoulutuksen näkökulmasta, niin melkein puhuisin ohjausalan ammattijärjestöstä. Saa käyttää ja muuttaa nimen, jos haluatte. Se ehkä tähän teemaan, että minkälaisessa ympäristössä ja haasteissa me ollaan ammatillisen koulutuksen kanssa. Ja puhun nyt ammatillisesta ja aikuiskoulutuksesta tässä ja tarkoitan kuitenkin molempia koko ajan. On niin kuin tämän ohjauksen merkitys. Ja nyt tuossa oli hyvä, että toi Per näytti näitä, viittasi resursseihin ja prosesseihin, niin tätä varsinaista meidän opetus- ja ohjausprosessia, edeltävä ohjausprosessihan on äärettömän tärkeä tässä. Ja nyt puhun välillä 16 plus ikäluokasta ja puhun välillä sitten 18 plus ikäluokasta. Ja jos puhun niistä vähän sekaisin, niin sallitte sen sitten senkin. Tässä on viime vuodet tietysti ollut hyvä muistisääntö se, että valtio ensi oli 60 miljardia velkaa ja vuodessa velkaantui 6 miljardia. Ja nyt se oli viime vuonna 70 miljardia ja 7 miljardia per vuosi lisää. Ja nyt se taitaa olla 800 miljardia ja 8 miljardia per vuosi, jotain tämmöistä. Mutta tämä on tietysti siellä taustalla. Ja nyt kun katsoo uutisia Euroopasta, on 45% nuorisotyöttömyys, niin tässä on varmaan tämmöisiä niin kuin arvolatauksia ja isoja asioita taustalla, että mitä tämän nuorison kanssa jatkossa sitten kykenemme tekemään. Ja nyt tämä nuorten aikuisten osaamisohjelma, mikä on nyt lanseerattu ihan omana ohjelmanaan. Täällä on aika monet muistaa tämän Noste-ohjelman aikuisten tämmöisen erillisohjelman tuossa 2003-2007 muistaakseni oli se, ja sehän oli hirmu hyvin lanseerattu esille se Noste-ohjelma. Nyt olisi tähän nuorten aikuisten osaamisohjelman kaivannut hyvää nimeä. Se on vähän sellainen puuro, että nuoret aikuiset ja onko mikä ohjelma tämän yö ja mikä toi, ja puhutaan yhteiskuntatakuusta ja koulutustakuusta, niin se olisi ehkä ollut tämmöisen terävän hyvän nimen paikka, mikä siinä Nostella oli. No Noste meni ja tuli ja sen vajavuudet osa muistaa.
Ja kyllä tässäkin on tässä nuorten aikuisten osaamisohjelmassa nyt aika paljon meille haastetta. Kohderyhmähän on 20-29, se on ihan passeli. Ja väkeä on. Mutta se on nyt sidottu tähän ammatilliseen aikuiskoulutuksen lisäkoulutuksen rahoitusmomentille ja siihen viitekehykseen. Ja siellä on tietysti pääosin ammatti- ja erikoisammattitutkinnot niitä mahdollisuuksia. Ja se on aika hankala sovitettava nuori aikuinen vailla ammatillista toisen asteen perustutkintoa. Ja sitten siihen sovitetaan ammatti- ja erikoisammattitutkintoa. Sieltä toki saadaan kikkailemalla osatutkintoja, mutta semmoista niin kuin todellista vaikuttavuutta voi olla vaikea saavuttaa. Varsinkin kun muistetaan, että alalle tulo tutkintoja on äärettömän harvoilla aloilla. Ehkä joku myynnin AT toimii, että sieltä nyt sitten kaupan myyjä kassalla oleva voi suorittaa se myynnin AT ja sitten ehkä ajautua sille alalle syvemmällekin. Ja sitten tulee semmoinen niin kuin mieleen, jos ajattelee tämmöistä niin kuin, koko salin yhteistä edunvalvontaa, miten me pärjätään Helsingin suuntaan Pirkanmaana, miten me pärjätään ammatillisen ja aikuiskoulutuksen kanssa koulutusmarkkinoilla muuten, niin kyllä toistojen määrä on ihan valtava, mitä vaaditaan. Per puhuu hyvin, kyllä tuossa oikein särähti korvaa mukavasti, että vanha kesu 2016, niin tässä tietysti ennakoidaan ja tehdään jo seuraavaa kesua kohtapuoliin. Että 2016 kesu alkaa olla niin kuin syöty. Niin välillä niin kuin rehtorina ja kun niin kuin asioita koittaa omalta osalta edistää, niin ihan vallan meinaa kyllästyä, kuinka moneen kertaan joutuu asioita puhumaan. Mutta se vaan on näin. Meidän täytyy sitä kaikkien tehdä, muuten se ei se asia mene eteenpäin. Että sitä vanhaakin kesua 2016, niin aika monta kertaa vielä toistetaan ennen kuin 2016 on edes tullut esille. Koulujen ja kuntayhtymien ja opinahjojen johtajina sitten tietysti tästä edellä mainitusta johtuen, niin tämä talouden seuranta ja talouden ohjausvaikutus on korostunut viimeisen 3 vuoden aikana ihan merkittävästi. Ja tietysti siellä sitten Excelistä katsotaan henkilöstökustannukset ja kiinteistökustannukset. Riippumatta siitä, mikä se ylläpitäjämalli oli, niin näiden kanssa sitten tuskaillaan. Ja silloin on kysymys siitä, että miten se resurssi ohjataan ja jaetaan siihen koulutustehtävään. Kyllä halusimme tai emme, niin suuntaus on siihen, että tämä koulutuskenttä pirstaloituu, mosaikki maistuu ja meidän täytyy sietää se. Se on yhtä hyvin se 16 plus kuin sitten 18 plus ikäluokissa näin. Pääosin varmasti ammatillinen koulutus 16 plus on sitä, että se on tämmöistä institutionaalista kouluoppimista 1-2 vuotta ja sitten ehkä jotain muuta. Joillekin varmaan se 3 vuotta. Henkilökohtaistaminen velvoittavana ollut jo monta vuotta. Varmasti on edelleen niin kuin osalla koulutussektoreista ja aloista puutteellista. Jos 3 vuotta sitten tutkittiin noin 4000 opiskelijan otoksesta näitä keskeyttämisen syitä, ja kyllähän tässä prosessissa, mihin toi Perkin tuossa viittasi, niin varmasti on tutkailemista. Oli 10 syytä, minkä takia keskeytettiin, ja muistan, että yksi syy oli se, että ei haasteta riittävästi sitä nuorta. Meillä on niin kuin senkin kaltainen ongelma, että nyt kun se ammatillinen koulutus on
viime vuodet ollut suosiossa ja sinne tullaan hyvillä papereilla ja sinne tulee välkkyä porukkaa, niin onko meillä sitten siellä luokissa ja työpajoissa ja tilanteissa niin riittävästi heille haastetta? Sitten toinen haaste on se, että syystä tai toisesta, sen enempää nyt menemättä sinne perusopetukseen tässä, mutta viittaus sinne, että syystä tai toisesta meille tulee hyvin eri tasosta porukkaa sinne sekä aikuiskoulutuksen ryhmiin että sitten siinä ammatillisen peruskoulutuksen. Sieltä 16 plus lähtien. Varmastikin tämmöinen työpajatoiminta, lainausmerkeissä työpajatoiminta, haalarioppiminen, se on niinku tullut jäädäkseen ja sen paikka pitäisi niinku tunnistaa siinäkin kohtaa. Tiedän, että kokeiluja edelleen menee ja alueella on hyviä työpajatoteutuksia, mutta se tulee olemaan kasvava trendi. Osin jo se, että siinä 16-18 plus, niin kaikilla ei ole samat valmiudet sitten opinjanoon ja ottamaan vastaan sitä opetusta ihan samalla kauhalla, mitä toisille sitä annetaan. Eli taas on variaatioita ja mosaikkimaista tarjontaa oltava riittävästi. Kiinteistökustannukset mainitsin äsken tuossa. Puhutaan hehtaarissa, kun puhutaan isoista opetuksen järjestäjistä. Ja ne on äärettömän huonolla käytöllä, siis hyötysuhteet niiden käyttöön on ihan kaupunkialueellakin. Takissa muun muassa on niin kuin tehostamista tilojen käytössä. Jos ajatellaan kello 8 aamulla, kello 18 alkuillasta, loppuiltapäivästä, halutaan nyt kumpi sanoa, niin sillä välillä niin enpäs viitti edes heittää, mutta semmoisen maaseutuhotellin käyttöprosentit suunnilleen pääsääntöisesti näillä tiloilla. Me lämmitetään vaan, että kyllä meillä resursseja täytyy sitten olla, kun me pidetään niitä tiloja lämpimänä. No se oli se kulupuoli. No sitten se menopuolella, niin mehän ollaan tietysti OKM ja TEMin varassa mitä suurimmassa määrin, riippuen vähän siitä, että mitä opiskelijajoukkoa sitten kullakin opetuksen järjestäjällä on pääosin tiloissansa. Yrityskoulutusta varmasti kehitetään kaikissa pirkanmaaleissa opinahjoissa ja tämmöistä niin kuin yritysten kanssa yhteistyössä tehtävää mallinnusta, miten saadaan se koulutusprosessi palvelemaan sitä työpaikkaa pitkässä juoksussa, jolloin tulee tietysti ihan rekrytointiprosessi ja sitten täydennyskoulutusprosessit siellä firmoissa. Ja siinä oppilaitoksen rooli tulee muuttumaan. Meidän täytyy saada nämä oppilaitokset muuttumaan tämmöisiksi palvelulaitoksiksi. Eikä laitossanakin ole väärin, mutta palvelun tuottajiksi. Hyviä esimerkkejä tuossa periltä tuli tuolta Vammalan suunnalta. Siellä on varmasti onnistuttu tietyissä asioissa mahdottoman hyvin ja kannattaa ottaa sieltäkin mallia näissä asioissa. Tosiaan haastaa tietysti sen meidän ohjauspalvelun, kun me ollaan niitä ohjaajia. Niin me ollaan konsultteja, me ollaan vähän niin kuin portaaleja, adaptereita. Ajatellaan vertikaalista yhteistyötä. Siellä oli tekninen yliopisto mainittu tuolla yhdessä kalvossa. Kyllä me ollaan se rajapinta yrityselämään,
kenen kanssa osataan, yrityselämä osaa keskustella samaa kieltä. Se tulkkausongelma on jo TAMKin kanssa, puhumattakaan yliopiston kanssa. Kyllä se on ammatillinen opinahjo, milloin siinä mahdollisuus keskustella ja tulkata tutkimus ja tiede sinne yrityselämälle. Toisaalta mä näen, että meillä on hirveästi palloja, mitä me vaan otetaan kiinni ja ruvetaan tekemään. Mutta se haastaa tietysti meidät kaikki ja me tiedetään, että silloin se haastaa myöskin oppilaitoksen johdon täydennyskoulutusteeman ja sen väen innostuskin on äärettömän tärkeä. Sitäkään ei sovi väheksyä. Ja nyt mä tiedän, että täällä on tämmöiset isot fuusiokin, niin ne on aika kuluttavia ja sitten ehkä semmoinen ajassakin oleva ilmiö, että kun tiedetään, että on muutoksia, niin vaikka olisi fuusiokaan, niin tulee semmoinen olo, että mikähän tässä nyt muuttuu. Mutta haastan ja pakotan niin kuin sietämään sen tyyppistäkin asiaa, että se on eräänlainen kiiras tuli, mikä varmasti kyllä sitten jalostaakin meitä. No sitten ehkä yksittäisistä asioista, jos mainittiin tämä oppisopimuskoulutus, nyt ministeriökin ehkä puuhastelee 16 plus ikäluokassa siinä oppisopimuksen kanssa vähän, no tosi pienillä resursseilla, mutta ehkä vähän puuhastelee turhaankin sen ikäluokan kanssa. Se on niin kuin marginaali-ilmiö, eikä ehkä ansaitse kovin pitkälti palstatilaa missään mediassa. Mutta varmastikin erilaiset sekoitetut mallit, että on tätä oppilaitosmuotoista opetussuunnitelman perusteista, ehkä oppilaitosmuotoista näyttötutkintoperusteista ja sitten oppisopimus. Kummankin jatkumona varmaan niin kuin ihan oiva ja hyvä malli jatkossa. Rajana ehkä taivas siinä kohtaa. Ennakoinnista sen verran tuossa tuli tämä liikkuvat työkoneet klusteri ja metalli. Metallin opiskelijavajeesta on varmaan 20 vuotta puhuttu. 90-luvun puolivälissä jo puhuttiin metallin opiskelijavajeesta ja vetovoiman vähäisyydestä. Sillä on valtava merkitys, mihin näin isot opinahjot, mitä tälläkin alueella nyt Pirkanmaalla on, niin minkälaisia signaaleja nämä opinahjot antaa esimerkiksi koulutuspaikkojen suuntaamisessa. Ja jotenkin peräänkuuluttaisi semmoista tiettyä jähmeyttäkin siinä, että ehkä se ennakointi, mä näen sen enemmän opetussuunnitelman sisäisenä asiana. Se on nyt eri kulttuurialan paikat tuolla Terhillä käy vähin ihan johdetusti, tuolta ylhäältä johdetusti, se on niin kuin toinen juttu. Mutta se mikä tuossa, hyvä kun nämä diat oli tuossa, niin mä voin viitata niihin, niin se asenne ja vuorovaikutus, mikä tuossa nyt tuli tosi vahvasti ja tiedetään, että ne on niin kuin kova liima tämän päivän työelämässä, niin ne on alasta riippumattomia ja osinhan se on niin, että karrikoiden voi sanoa, että se on sama mitä opiskelee, jos opiskelee sen asian intohimoisesti, niin se vie varmasti eteenpäin. Jos ajatellaan, että viitisen kertaa ehkä ura vaihtuu 8 kertaa jossain kohtaa jo on ollut jatkossa niin kuin työurien kanssa pirstaloituessa. Silti voi tehdä linjauksia ja päätöksiä, mutta näillä isoilla pirkanmaalaisilla aloilla, kun esimerkiksi tämä teknologia-ala, niin niille ei voi niin kuin leikkiä. Niillä on niin kuin signaalivaikutukset äärettömän isoja.
tässä varmaan noin niin kuin karkeat pääotsikot, jotka puhuttaa ja pohdituttaa tässä ajassa. Opinahjo on entistä lähempänä työ- ja elinkeinoelämää jatkossa. Se, miten se työ- ja elinkeinoelämä saa sitten äänensä kuuluviin, niin se on kunkin koulutuksen järjestäjän murhe ja haaste. Pitää aina muistaa, että minkä takia me ollaan olemassa. Osa oli sitä yhteiskuntarauhan takaamista ja tämän tyyppistä roolitusta, mutta sitten ihan se perustehtävä oli tuottaa sitä ammattitaitoa sinne työelämän ja elinkeinoelämän rattaisiin. Toivottavasti herää kysymyksiä. Kiitän herkeämättömästä kuuntelusta. Olkaa hyvä. Hyvää illan suunta, pitäisikö näin sanoa, ainakin tuolla Etelä-Pohjanmaan suunnalla nimitetään tätä 5 ja 7 väliä illan suuksi kaikille. Ei ole ihan niin pitkä tehtävä nimike luettelo, kun Sirkka tuossa luetteli, että yhdellä hengittämisellä ei onnistu, mutta täytyy lisätä se, että Tampereen seudun ammattiopisto, joka ei saanut sitä Suomen suurimman ammattiopiston titteliä, kun Helsinki meni ja yhdisti 3 oppilaitosta samalla aikataululla, niillä on muutama. Ja saivat siinä samassa viimeisessä lisäpaikkarytinässä kaikista eniten lisäpaikkoja, niin ne ovat pikkasen isompi, mutta hyvä 2. ja 3. tuleekin sitten jo 1000 opiskelijoita jäljessä. Eli meillä on niitä nuoria vuosopiskelijoita aika lailla sama määrä kuin täällä OAI Pirkanmaalla on opettajan jäseniä, 8000. Me ei olla keskusteltu esittäjät yhtään keskenämme, vaihdettu edes sanoja tai ajatuksia, että mihinkä kukin kiinnittyisi ja tämä kiinnittäisi huomioon, mutta osasin kun näin luettelon, niin osasin aavistaa ihan oikein perin taustantuntien ja etenkin nykyisen paikantuntien, niin hänen orientaationsa ja se aika hyvin tukee sitten ja Tepon osoitteen, mistä tulee, niin samaan viitekehykseen, että aikuiskoulutus on niin lähellä työelämää ja siinä aikuiskoulutuksen, voisiko sanoa, tutkinnon tuottamisorientaatiossa, niin osuen oikeaan. Itse yritin sitten pidättäytyä tässä annetussa otsikoluettelossa ja joitakin ajatuksia nyt siihen sitten, että minkälaista osaamista ja mille aloille tarvitaan. Mutta kun nyt tässä pääsen meidän ison henkilöstöryhmän edustajien eteen puhumaan hetkeksi, niin en malta olla näyttämättä yhtä kalvoa, joka kuvastaa vähän sitä Gredun polkua ihan ulkona tästä päivän tai illan teemasta. Tämä on tämä kotikutoisen näköinen kalvo on tehty ihan tarpeeseen, jossa on haluttu kuvata, että mistä Gredu oppilaitoksina koostuu, nyt kun otetaan tuollainen 15 vajaan 20 vuoden perspektiivi. Meillä on hyvin paljon henkilöstöä, jotka on ollut jo ennen vuotta 97 ehkä nykyisissäkin tehtävissä ja mitä siinä aikana on tapahtunut. Ja puhutaan, että TAO ja Pirko yhdisty, niin siellä näkyy pikkasen useampiakin, voisi sanoa, kulttuureita tänä päivänä. Tuolla 90-luvun puolivälin jälkeen Pirkanmaan silloisen ammatillisen koulutuksen kuntayhtymän ylläpitämät ammattioppilaitos Koiviston kylässä, käsi- ja taideteollisuusoppilaitos Lempäälässä ja hotelli- ja ravintolaoppilaitos tuossa kaupungin Okronikadulla ja oppisopimuskeskus yhdistettiin yhdeksi oppilaitokseksi ja syntyi tämä Pirkanmaan taitokeskus Pirtana tunnettu. Toisaalla samaan aikaan tuolla Pohjois-Pirkanmaallahan oli 3
kolme oppilaitosta. Siellä oli kauppisvirroilla ja vanha kotitalousoppilaitos, tai emäntä kouluko ehkä se on tunnettu parhaiten tuo Ruopesi aikanaan, ja sitten ammattioppilaitos Orivedellä, ja ne laitettiin 2000 sitten yhteen Pohjois-Pirkanmaan ammattiinstituutiksi. Ne oli jo jossain vaiheessa, ei kun tässä yhteydessä ne meni niin saman kuntayhtymän omistukseen vasta, näin historia on vähän raaputtanut. No sitten tuo Taohan perustettiin ehkä tuollaisena markkinointiyhtiönä tuolla 2000-luvulla, mutta sen takia piirrän tähän nämä 5 oppilaitosta päälle, että nehän eli varsin autonomista elämää ja varsinaisesti se Tao sitten rypisteli tuolla 2008-luvun paikkeilla vasta. No sitten toisaalla Nokialla oli kuntayhtymä tai kunnan oma Kangasala kuntayhtymä ja sitten tämä sosiaalialan opisto, eli monemmin lastensuojeluliiton tukisäätiön ylläpitämä koulu täällä Tampereella, niin näistähän sitten syntyi 2007 Virko, joka jo sitten varmaan kaikki muistaa, ja vasta sitten 2008 ehkä oikeasti alettiin tekemään yhtä oppilaitosta tuolla kaupungin puolella, ja sitten tämä loppu onkin tuoreemmassa muistissa. Tredu, joka on osa kaupungin isäntäkunnan ylläpitämää kokonaisuutta tilaaja- ja tuottajamalleineen, ja sitten siellä on tämä 13 sopijakunnan yhteistoiminta-alue, joka siellä taustalla on, joka on muuttanut nyt sitten tämän vuoden alusta tai viime kuussa itse asiassa ensimmäisen kerran tilaaja- lautakunta, osaamisen elinkeinolautakunta on sitten monikunnallisena järjestäytynyt tämän viimeisten vaalien jälkeen. Eli ei se ihan yksinkertainen historian lyhyt opimäärä tuon Redun taustallakaan ole. Ja nämä kaikki 14 itsenäistä oppilaitosta, niiden kulttuuri tavalla tai toisella näkyy niin hyvässä kuin ehkä joissain asioissa huonossakin mielessä meidän tämän päivän arjessa. Tämä Redusta. Näillä kysymyksillähän toivottiin jotakin alustettavan multakin, ja tuossa kirjoitin aika monta mielenkiintoista pointtia etenkin Peerin alustuksessa ylös ja tuossa omassa joissain kohdissa niihin aika luontevastikin palaa, mutta yhden otan tässä alussa, kun Peeri heitti tuossa ihan viimeisessä kalvossa sen, että voisiko yritysten edustajia olla Redun hallituksessa, niin minusta ehdottomasti pitäisi. Meillä tosin ei ole hallitusta, vaan tilaajatuottajamallissa on jo johtokunta, ja siellähän ei ole edes muiden kuntien edustajia tuotantojohtokunnassa, että se on ihan puhtaasti Tampereen kaupungin poliittisia toimijoita. Mä jo edustan ja olen edustanut aikaisemminkin sitä kantaa, että meillä pitäisi omistajia olla ihan muut kuin kunnat. Mielellään alueen elinkeino ja yritykset, ja sitä kautta se olisi ihan luontevaa, että se mehitettäisiin kokonaan yritysten edustajilla, mutta siihen voi olla vähän pitkä matka. Tai sitten se tulee jo tämän valtuustokauden aikana, jos jotakin poliitikkoja uskoo, että Tredu yhtiöitettäisiin tämän alkaneen valtuustokauden aikana. Mä en ota siihen tän enempää kantaa, me varmaan itse kukin siihen törmäämme sitten. No, suoraan kysymykseen, mitä aloja tarvitaan. Ei tarvi paljon googlata, kun saa monia ennakointi katsauksia viime vuosilta ja näkyy tuolla Kesussa ja näkyy monessa muussakin. Niin sosiaaliterveys, sehän on ihan ylivoimaisesti suurin, mitä tarvitsisi lisätä, useita kymmeniä tuhansia tässä tulevina vuosina, vaikka me otetaan aikaikkunaa pitempää perspektiiviä kuin tämän vuosikymmenen loppuun, eli 2020, niin meidän pitäisi lisätä sitä alaa huomattavasti. Ongelma ja kysymys kuuluukin, mistä me ne opiskelijat saadaan, vaikka meitä niin kuin resurssia löytyisi lisätä sen alan paikkoja. No sitten myynti, kauppa noin niin kuin alana.
lisääntyy, rakentaminen on hyvin suhdanneherkkää, mutta se näkyy ihan selkeästi, että ei sitä voida ulkoistaa. Meillä on hyvin paljon ulkolaisia rakentajia täällä, mutta sen alan niin kuin työllistymisvaikutus katsotaan pysyvän aika pitkään. No sitten mä laitoin tähän tällaisen vähän epämääräisesti puhdistus ja jätehoito on ylivoimaisesti ala, mihinkä on vaikea saada ihan siistiöitä tai toimitilahuoltajia, mitä ne virallisesti on, siivoojat kansankielellä, niin miten vaikea niitä on saada, mutta niitä työvoimatarve on olemassa. Ja tuossa jo kansainvälisiä tällaisia tulevaisuusajattelijoita ja vahvoja niin kuin ennusteen tekijöitä, niin nehän on veikannut, että tämä jätebisnes alkaa laukkaamaan aika suuret bisnekset. Se on nyt jo meillä jonkin asteista. Miten me koulutuksena siihen vastataan? Tällä hetkellä ei juuri mitenkään. Mutta sen työllistävyysvaikutus tulee lisääntyä huomattavasti ihan jo kuluvan vuosikymmenen aikana. Sitten mä laitoin tänne tällaisen, mikä tukee aika paljon Beringin viestejä. Perinteisiä aloja, kun ajatellaan, meidänkin rakenne, niin kuin oppilaitoksen organisaatiorakenne on jo syntyessään hyvin vanha-aikainen. Se on hyvin perinteisiin koulutusaloihin jaettu lukuisiin sellaisiin. On puhuttu jo kuitenkin kauan aikaa klustereista, elinkeino elää tietyllä tavalla klustereista. Niin tätä vasten ihan oikeasti meidän perinteisten koulutusalojen ja opintoalojen rajat tulee hämärtyä. Ollaanko me siihen valmiit? Minusta me emme ole vielä valmiit. Meidän oppilaitos ei ole valmis siihen. Mutta meidän pitää valmistautua siihen ihan eri lailla kuin tällä hetkellä meidän asento niin kuin voisi osoittaa. No sitten kysymykseen, mihin voimavaroja pitäisi suunnata, niin mä laitoin tähän vaan yhden koodan. Toki tuossa niin kuin Teppo viittasi, että 60% sisään tulevasta eurosta menee henkilöstökustannuksiin ja 20% menee tiloihin. Se on tämän päivän kustannusrakenne. Mihin meillä on varaa jatkossa, niin sen aika näyttää, mutta tämä meidän pitää varmistaa. Eli henkilöstön osaamiseen meidän pitää suhteessa. Mulla on sellainen henkilökohtainen, voisiko sanoa missio, että me löydettäisiin jonkinlainen ratkaisu sille, että etenkin opetushenkilöstö, mutta miksei kaikki oppilaitoksen henkilöstö, kaikki ollaan tavalla tai toisella noita ohjaajia, mitä Teppo viittasi, niin työelämäjaksot säännöllisiksi ilman mitään erillistä hankerahoituksen varassa olemista. Miten me se tehdään? Siinä on niin kuin haaste, yhteinen haaste. Mutta se on yksi ihan keskeinen tekijä sillä, millä me tätä henkilöstöosaamista, sen työelämävastaavuutta varmistetaan. Mä oon tänne jotakin osaamisalueita nostanut, joka aika lailla istuu Perkin esitykseen. Siellä on niin kuin, hienosti puhutaan kvalifikaatioista, eli niistä ammattipätevyysvaatimuksista, mitä meiltä valmistuviin ammatteihin, mitä niissä vaaditaan. Eri niitä jäsenti tuossa hyvin ja niitä hän on tehty. Opetushallitus on säännöllisesti tehnyt näitä kvalifikaatiotutkimuksia. Ja yksi yhteinen nimittäjä kaikissa viimeisissä 10-15 vuoden aikana tehtyissä tutkimuksissa on se, että nimenomaan nämä tekniset tiedot, taidot, niiden osuus kaikissa ammatissa, niiden merkitys vähenee. Ne ei poistu suinkaan kokonaan, mutta sitten merkitys vähenee. Ja sosiaaliset taidot ja nämä tällaiset yhdessä tekemisen taidot ja verkostotaidot ja kommunikaatiotaidot, kaikki nämä lisääntyy kaikissa ammatissa, kaikilla aloilla. Muuttuuko meidän koulutus, opetuksen sisältö samalla lailla? Riittävän nopeasti, ihan niin kuin tuossa jo Perki kysyi. Tämähän on sellainen perinteinen ajattelu, kun
kysymys oli, että mitä tutkintoja tarvitaan, niin meillä on siellä näitä tällaisia, meillähän tuotetaan tällä hetkellä lähihoitaja, media-asentaja, sähköasentaja, tarjoilija ja niin edelleen. Mitenköhän, mikä toi N on? Kuka osaa sanoa? Soi. Aika monta. Redussa pelkästään, niin meillä on 50. Varmaan. Joo. Ja sitten kun otetaan aikuispuoli lisää, niin saa laittaa ykkönen tai kakkonen eteen. Joillekin aloille tämä niin kuin vielä vastaa sitä kysyntää, mitä työelämässä on, mutta uskallan väittää, että yhä harvemmin ja jos aikaikkuna on 10-15 vuotta, niin todennäköisesti me ei tällä enää pystytä niin kuin ratsastamaan tällä mallilla. Enemmänkin mennään tähän, eli siellä ei ole enää niitä ammatteja, vaan siellä on niitä osaamisia, niitä osaamisalueita. Tuohon poimin jostain selvityksestä verkosto-osaamista, ympäristöosaamista, kielitaitoa, uuden oppiminen ja osaamisen päivittämisen taito, asiakasosaaminen, vuorovaikutus ja viestintä ja ongelmanratkaisutaidot. Aika paljon samoja kuin oli tuossa Perin luettelossa. Mutta eihän meillä tällaisia joku kävisi niin kuin vaan, meillä on niin kuin verkosto-osaamisen PT tai AT, ei näin. Vaan meillähän tulee väistämättä niin kuin matriisitutkintoja. Haluttiin tätä tai ei, ollaanko me valmiita tai ei siihen, meidän täytyy vaan niin kuin ruuvata tätä asentoa, että me ollaan valmiimpia. Tai enemmänkin niin, että se opiskelija henkilökohtainen opintopolku on jotakin tällaista siellä. Että se menee ja se ottaa sieltä niistä eri osaamisalueilta erilaisia ja näitä on sitten se 8000 erilaista. Tietysti niin kun ollaan realisteja, kun laitetaan tähän päälle joidenkin alojen tällaisia turvallisuusmääräyksiä, niin onhan siellä vielä jonkun aikaa ainakin, niin on aloja, jossa sinne alkuun tulee tiettyjä must-do-juttuja, mitä on pakko käydä, jos sä meinaat lähihoitajaksi, niin tietyt asiat täytyy olla, jos meinaat rakennusmieheksi tai metallipuolella, niin tietyt asiat. Mutta mä veikkaan ja väitän, että niistäkin tulee enemmän sellaisia isompien alojen perustaitoja, ei ihan spesifiä niin kuin osaamisalueita. Ollaanko me valmiit tähän? Onko opettajat valmiit? Kyllä, meillä on innokkuutta kehittää. Me otetaan Tredun budjetista seuraavan 5 vuoden aikana 5-6 miljoonaa pois. Volyymi pysyy samana. Miten me tehdään tämä homma yhdessä? Se on niin kuin se avainkysymys. Henkilökohtaisella ohjauksella, henkilökohtaisia polkuja, tuottavuutta lisää. Ei enää voida, niin, se on niin kuin massaräätälöintiä. Tähän mennään niin kuin jonkun autoteollisuuden, jos tämä on teollisuusalan asiantuntijoita, niin mehän pakotetaan massaräätälöintiin. Se on ehkä se oikea sana. No, tästä tämä voi herättää keskustelua. Toinen osa, tämä mun esitys on, tämä oli enemmän nyt tällaista mun omaa ääneen ajattelua, jotakin, mä en edes lähteitä tähän laittanut. Mutta sitten mä lainasin tähän muutaman kaupun, kun puhutaan minkälaista osaamista ja niin kuin ennakointi on tässä kuitenkin se tulokulma. Kuinka monelle tämä Samuli Leveälahden paketti on tuttu? Tässähän oli jossain marraskuun, no päivämäärä 22.11. on ollut tilaisuus, jossa opetushallituksen opetusneuvos Leveälahti esitteli, siellä oli muitakin äänessä, mutta mä halusin tästä muutamia poimia, ne sopii tähän teemaan aika hyvin. Ainakin keskustelua herättää työvoimakoulutus- ja osaamistarpeiden ennakointiseminaari ollut Helsingissä. Skenaariota siihen, että miten toisaalta työvoiman tarve ammattialoittain kehittyy ja toisaalta miten alat omana niin kuin sisällöllisesti kehittyy ja niiden muutosten vaikutus työvoiman tarpeeseen. Ja tämä on vähän kuin tämä kopio, tämä oli PDF-nä tuolla verkossa tämä Leveälahden, niin sillä tähän tulee vähän
vähän tällaista harmautta tänne, mutta yritetään pärjätä. Eturivi lukee takariville. Näihin ei kannata nyt oleellisesti kiinnittää huomiota tähän siniseen ja punaiseen, mutta tuo sininen on perusura ja punainen on tavoiteura ja nämä on näitä tilastokeskuksen ennakointikäsitteitä. Perusura on se, miltä nyt todennäköisesti näyttää, mihin ollaan menossa ja tavoiteura, että se siinä haluttaisiin olla menossa, mutta se vaatii tiettyjä toimenpiteitä. Mutta oleellista tässä tämä kalvossa on tämä pysty nolla-akseli, eli täällä on miinus alat, jossa todennäköisesti työllisten määrä vähenee ja täällä puolen taas lisääntyy. Ja mitä täällä on ylivoimaisesti omassa sarjassaan? Sosiaalipalvelut ja terveydenhuoltopalvelut. Kaikkien ennusteiden mukaan lisääntyy. Sitten siellä on vähittäiskauppa ja koulutus ja tutkimus, joka nyt ei ihan suoraan ole meidän toisen asteen koulutusaluetta. No sitten täällä toinen ääripää. Maariista, kalatalous, metallien valmistus. Teppu tuossa perään kuulutti isoja perusaloja, mutta miten tämä elinkeinon rakenne muuttuu tämän mukaan? Se muuttaa sitä. Muu teollisuus miinusta 10-15 000, aikaikkuna on 20-25. Leveälahti laittoi tällaisen, tässä oli pari mielenkiintoista pointtia. Eikös toimialaennusteiden muutos kerro jo kaiken olennaisen myös koulutuksen aloittajan tarpeesta, eli mitä aloja pitäisi kouluttaa? Elinkeinorakenne muutos muuttaa samalla ammattirakennetta, joka heijastuu suoraan koulutustarpeisiin. Tällä määrällinen ennakointi olisi aika helppoa loppujen lopuksi, jos siellä ammattien sisällä ei tapahtuisi oleellista muutosta. Ja nyt se ongelma oikeastaan pitkälti meillä on se, että me ei päästä riittävän pitkälle katsomaan, tai ei ole apparaattia, millä me pystyttäisiin riittävän pitkälle katsoa sinne ammattien sisälle, miten ne kehittyy. Ja siinä ollaan aina varsinkin koulutuksessa, me ollaan vähän jälkijunassa. Ikäluokkaennusteet ja ikäkortit ja poistumat ja kaikki tällainen niin kuin määrällinen juttu on loppujen lopuksi aika helppoa. Joskin siihenkin toi oman vaativuuskertoimen se, että me ei nyt tiedetä ihan tarkkaan, milloin se henkilö jää eläkkeelle, kun se voi sitä 5 vuoden aikana itse säädellä tai 6 vuoden. Mut se puoli on niin kuin se haastavampi, miten ammatit kehittyy siellä sisällä. Toisaalta toimialojen sisällä tapahtuu osittain talouskasvusta riippumattomia muutoksia. Eläkepoistuman kehitysvaihtoehdot vaikuttavat merkittävästi avautuvien työpaikkojen määrään ja rakenteeseen ja sitä kautta koulutustarpeeseen. Ammatin vaihtojen volyymit vaikuttavat eri aloilla ammattialojen työvoimatarpeeseen. Ne on niitä opetushallituksen. Ei pysähdytä näihin tarpeettoman paljon. Tämä oli tällainen nelikenttä, jossa on nyt samaa tarinaa tuossa otettu vähän alojen ammatteja. Tässä pystyakselilla on ammattirakenteen vaikutus, joko työllisyyttä lisäävä tai työllisyyttä vähentävä, ja vaaka-akselilla on toimialaennusteen muutos, niin kuin vaikutus työllisyyttä vähentävä tai työllisyyttä lisäävä. Ja 50 ammattia, mitä ei ole edes eroteltu, niin on tässä keskiössä, että niissä ei ole niin tämän ennusteen mukaan mitään oleellista muutosta mihinkään suuntaan, että tarvii sötkyillä. Mutta sitten täällä tietysti sekä rakennemuutos että toimialaennuste on lisäävä vaikutus, niin tämähän on se toisaalta suurin huomion kohde. Ja sosiaalialan työntekijät, sairaanhoitajat, muut terveydenhuollon asiantuntijat, perusterveydenhoitajat, siellä on vähän rakennusalaa ja tietotekniikkaa. Toisaalta sitten tämä nurkka on se haasteellinen, molemmat puolet vähentää prosessityön, kemian alan prosessityö, metallityökone, asentajat, maatalous, toimistotyön esimiehet, asiantuntijat. Vähän ristikkäistä. Ja nämä
tässä kaikki on sen tavoitekehityksen, eli tässä ei ole sitä perusuraa, vaan tämä on se tavoitekehitys siellä tilastokeskuksen ja opetushallituksen, mihinkä he katsoisivat, että pitäisi olla menossa. No mikä näyttää todennäköiseltä, mitkä epävarmat asiat, miten niihin voidaan vaikuttaa? Tuolta noin pari pistettä on minusta, että ammatillisen koulutuksen suorittaneiden työmarkkinat perustuvat lähinnä suurten ikäluokkien jättämään eläkepoistuman korvaamiseen. Oleellinen huomio. Kun taas ammattikorkeakoulu ja yliopisto niin on enemmän sitten tällainen kasvuuraan niin kuin siihen kasvuennusteeseen näkevää. Että meidän niin kuin toisen asteen ammatillisen peruskoulutuksen ammattien työmarkkinat, niin siellä on tietyllä tavalla tämä äskeinen rakennemuutos huomioon ottaen, niin siellä on useimmilla aloilla kuitenkin lähitulevaisuudessa jo pelkästään tämä poistuma niin kuin turvaa aika ison työvoimatarpeen. Mutta siitä huolimatta ainakin itse haluan, että me lähdetään sitä asentoa sen tulevaisuuden suhteen ottaa vähän uusiksi. No sitten täällä on, tää on hänen ajatteluaan. Mä en tuosta poimi mitään. No sitten, mikä vaikutus olisi trendin mukaisen talouskehitykseen, eli sen perusuran tai nykytilan mukaisen eläkepoistumaan jatkumisella suhteessa nykyiseen ennakointilaskelmiin? Mielenkiintoisia heittoja. Teollisuuteen avautuisi 40 000 työpaikkaa vähemmän, lähinnä tekniikan liikenteen koulutuksen ylitarjonta-aloja. Siellä on muutamia aloja, joissa pitää toiseen suuntaan tehdä. Sosiaali- ja terveyshuoltoon, vähän erikoinen käsite, avautuisi 42 000 työpaikkaa enemmän. Palvelutyö avautuvien työpaikkojen kokonaismäärä pysyisi samana, mutta alan asiantuntijapaikkoja avautuisi 12 000 vähemmän, lähinnä liiketalouden kaupan korkeakoulutuksen ylitarjontaa perustuen. Toimistotyön ammatteihin 22 000 työpaikkaa lisää. Ja tässä sellainen yksittäinen triviaali liittyy tähän toimistoon ja sitten moneen teollisuusalaan, niin se, mikä yksi sellainen selittävä tekijä monessa tällaisessa selvityksessä on huomattu, että puhutaan teollisuuden palveluista, niin ne on useimmiten just tällaisia toimistopalveluita ja hallinnon tukipalveluita, ja ne on perinteisesti ollut teollisuudella ja yrityksillä omia, kun taas nyt tämä 2000-lukuhan ne on ulkoistettu koko ajan, ja silloinhan se itse asiassa toimistotyö ei häviä mihinkään, mutta se siirtyy alalta toiselle. Se ei olekaan enää siellä teollisuuden toimialan sisällä, vaan se siirtyy teollisuuden palveluihin. Ja se on niinku sellainen yksi vääristävä tekijä. Se näkyy näissä ennusteissa miinuksena toisella alalla ja plussana toisena, vaikka se on plus miinus nolla sen työvoimatarpeena. Ja samasta koulusta meiltä lähtee se tekijä siihen työpaikkaan. Sellainen ajatusten herättelyä aika hyvin kompattiin, vaikka ei oltu sovittu mitään. Kiitoksia.